Moi! Miten menee pitkä aika? Mitä sieltä tulee? Pitkä aikaa ei. Definitely a social dog. Like, yeah, way more social than I am. So she needs something to complement that. So I don't get dragged around to anything. Tuleeko sitä hyvää? I think a smaller dog would be. A smaller dog. I think. Tohtori Vail. Mikä ottaa tohtori jalkapaisen. Olit mä 12 streamin vai 12 streamin? Taas alkoi alusta 2. On kattonut koko kauden. Miksi oot kattonut sitä koko kauden? Niinku huominen tässä tulee. Miksi sä oot kattonut? Häh? When I look down my foot, I feel that my foot looks like a monster. No on I hyviä. have a huge bone tumor on my left Miksi foot, oot and it noin looks like symppis? you know, bubbling over. Oliks toi sarkastinen? Erupt. The tumor on my foot, it just grew and grew and grew. Walking home from work every day, every step I take, I feel like I'm breaking my bone, and that's kind of a terrifying feeling. Ai oikees mun niska sattuu. So I Ei. try to ignore Okay. the pain and just Just. power through. Missä se on se mun niskan venytysjuttu? Tässä. Hey, you Mä venytän tällä mun niskan. what's up? I can't need a ride home. Näin. Ostin tästä tuot. I'm in so much pain, so I have to call my cousin just to pick me up. It's really embarrassing. I have a problem with Tää on speech, käytetty. any word when I Se on jo get ihan my mennyt tips, sekin. I have a trouble speaking out and having the Jalkavaivat, adds jalkavaivat. another obstacle in my life. I have to. No hei. Hey, buddy. Atte selälleen makaamaan, niin auttaa selkäkipuihin. My foot's numb. How much walking did you have to do today? Ai. Think I walked a total of 8 miles. 8 miles, like just in the casino? Yeah, that was busy. I am a security Täällä mennä vaan, jos se toimii. No en mä kehtaa, kun se on on outo. my feet. I usually do like 20 Mä menen steps. selkävaivoin auttoi, kun mein uimaan. Se auttoi hetki. That's not cool, bro. How often do you get to sit down? I try to stay on the floor for an hour, but if I'm in really in pain, I just like every 25 minutes I just have a little rest. So they're still making you walk around a ton, right? Yeah. Mä jatko vielä kauan striimata, no kun... I take a lot of breaks. Mä en tiedä, mitä mä teen. Tein mä 12 tunnin, että no ei enää jankkaa sit. They know that my foot's hurting. Älä I'm kysy. lenient, but I do have a job to do, so I just. Mä tein 12, niin sit no ei jankkaa sitä. Ketään ei oo jankannut sitä ees. Yeah. Ketään ei oo ees itse asiassa jankannut sitä. I don't like seeing Mitä vittua? A couple months ago, I went to see Dr. Ebony. Se mit, mä ite sen tein. A biopsy done. Mä ite olin sain sen aikaiseksi. I was very concerned that the tumor that was growing in his left foot was cancerous. Okay, incision. I did a procedure where I took a bone biopsy, sent it to pathology. I know it was a Oliko se long syöpä? wait, but I have your results. Ei kasvaisi. And they're completely benign. No cancer. None whatsoever. Oh, that's really good news. Se sai hyvän The uutisen. cancer reign game is over, and hopefully. Voit lopettaa aikaisemmin, mut saat kuulla siitä ikuisesti. Mitäs tolla meinaat?
Pakko vetää vielä mekin kuusoa, vaikka sit Only Sleepin. Joo. I'm nervous because it's gotten a lot bigger in the last couple of months. Each week I can tell that there's something new. Like right here is new. Toi jalka on kyllä aika. That's new. Only Sleeping omalla ajalla sitten. Feel my toes. Mä en enää niinku pysy kärryillä. Just sucks us out. Yeah. Mun aivot ei pysy. It grew. Musta tuntuu, että ootte joku henkilö. Going up your ankle and everything. Musta tuntuu, että ootte ihminen vaan. Walk all day. Yksi ihminen, kelle mä juttelen tässä koko ajan. Muuten voi outoa olla. Yeah. That's not good. Semmoisen outoa olla, että yksi ihminen on täällä mukaan. Chloe's going to Orange County. Ihan kun mä olisin jossain. I'm Jonkun excited ihmisen kanssa. and I'm hoping for the best. Anything's better than this. I can't Te ootte yksi ihminen, ootte yksi massa. any much longer, so I'm just. Jos ootte yhtä massa. Kuulkaa. Just a little while longer and it'll be gone. Oikeesti olet hullujen huoneella, olemme kaikki vain mielikuvitusta. Siltä se tuntuukin. Jens Kutti Snow Live. Salee? So I have my patient Troy Monroe. He's coming in today for his surgical consultation. Thankfully, the biopsy came back absolutely negative. The bone tumor is I feel benign. No Not sleeping now, drink vodka and go discotheque. Troy faces a bone tumor Mä kyllä niinku... by a fracture underneath. So No niin, mitä mä oon sanomassa? that needs to be addressed. Niin mä voin kyllä olla helposti vaikka kuukauden puhumatta kellekään. Yeah. Afraid. What are you afraid of? She cuts it off. Wondering how much of my foot is gonna be left. Okei. I have a patient coming in today, Jolyn. Jolyn has been dealing with a genetic condition that nobody really knows a lot about. It presents with severe callousing to the bottoms of her heels, and she can never get them all the way on. I'm very interested to see what I'm looking at today because I don't know how big these things are. Okay, not getting today, into. tomorrow. I just know that she's Voin tulla they nukkuu are Jenun hard, liveen. and she's been walking on them and they're super painful. Okei. Hi, checking in. Oho, kissa tuli takas. Sure. Living with my condition is not very easy. No mut hei, I can't even like hardly walk sometimes. My feet feel like a water balloon sometimes, and like when they crack and they bleed, it stings. Another doctor had told Onks me that nättejä noi tuolla TV:ssä? throw it, that hasn't happened. It's actually gotten worse. I also have it on my hands. It has Onko sulla koko ajan huone vain... like around my knuckles. Onko sulla koko ajan huone vain sketsivaattele? Oh, It's okei. I'm so nervous. My nervous because it's just been so much heartache, so much pain, and it sucks. Well, that's why we're here. There's no other thing like that. I know. I'm shaking. Don't know. It's been. Pain shouldn't be a part of my everyday life. En ikinä saanut, et niin. Because, you Et ainakaan täällä. Jossain muilla I kanavilla. love about it. Te pitäätte mulle seuraa. Just watching her grow up and Ai ja. like not only the physical Kotkasta but sammun. having to go through Sammun ihan ilman mitään can't juomiakin even täällä. imagine how many times she's come home crying, upset because of the comments people make to her. Like we've had people that'll shake her hand and then jump back. And we're Nyt like, on hyvä "It's not live eli just Neko-live. it's just the skin." Hei moi, hei moi. Dr. Sarah is really my last solution to helping my condition. So I'm really hoping that she can help me because if not, I'm just done. I always Mä menen kattoo elokuvaa. Moikka, moikka. First time you ever done it. Mitäs tänne? Tämmöstä. Menen kohta nukkumaan, mä pysyn enää hereillä. Hey, you guys. Hey. Hi. Welcome to New Jersey. Thank you. It's been an experience. Mä sanoin, että tää oli maailman tylsin live ikinä. I know the Carolinas are way better. Tässä ei tapahtunut mitään tässä livessä. So, what do you do every day that helps you get by day to day? But I Tänä päivänä ei tapahtunut mitään. Other pump is for like cows when they milk them, so that way that they don't get Minkä like 7? cracked teat area, and it stays soft. And then like I put on the little fluffy socks, I love and this. it'll kind of
keep in a little bit of moisture, but like I said, it sucks it up like you're in the desert. You know, like you see those pictures like you're in the desert, the cracks can't, you know, that's what my feet look like. Kauan oli jo kestänyt 3:30. Oh, that's a great introduction. I think without further ado, let's get eyes on these things. I can't wait to see it in person. If you like. All right, let's. That's exactly. Yeah. We can use it. All right, so pull off. Painful? A little bit, yeah. Okay, sorry. Neko very happy. Easy around those heels. Better? Happy ending. All right. You see the dust? I do. No nyt se meni. Wow. I'm taking off Dylan's socks. Okei, no I mean, looks tässä on like tää, niin haluatteko jonkun kanavan heels tosta? are disintegrating. There's so many different figures. Mä oon tästä lähtien, mä teen vaan yö- ja iltas liveä, mä ikin tee päivää enää. It looks like Uskokaa at one point pois. there were big cuts in the bottom of her heels, and there's cuts on the sides of her foot, almost like she walks on knives. It is true. 007, onko se hyvä? Mun mielestä toi tohtori jalkapaissa on paras. Kanadan rajalla, hei se on hyvä. Mä tykkään näistä rajaohjelmista. Ne on hyvin. In Urban you can't watch. Sä puhut päiväkoti oikein. So we've gone through your phone, right? We've gone through the rest of your bags. We have recovered pills that you don't have a prescription on for. We had some messages that kind of makes us think that you might be. Kirjoitus on niin just. We care about stuff coming across the border. That's what we. That's our jurisdiction. Ei jaksa. When's the last time you sold any? Ei ketään blokata. Mä haluan mennä Lana Del Reyn keikalle. Amerikkaan. We're gonna go speak to the supervisor to request a personal search. Lana... Ensure that he doesn't have any narcotics on his person or in his person. Mitä mieltä siitä te ootte? Because I'm not fin... No ootpas. Sun nimikin on päiväkoti. Maksaa saatan. No jos ei rahasta, mitä mieltä ootte sit muuten? Jos ei me rahaa mietitä täällä. The search is negative, but the traveler is still inadmissible. Onks teitä ikin pysäytetty lentokentällä? Eikö se keikalle rapas ollenkaan? En mä tiedä. Täytyy katsoa. Mitä mieltä tosta? Onks teitä pysäytetty ikin rajalla? The traveler opts to return to the US. What we're going to do is we're going to do up the documentation for to take your pills. Okay? We are not charging you criminally. Okay? No. Onks teitä pysäytetty rajalla ikinä? To the US Customs Office. No koska... That's it. We issued him allowed to leave, and we then executed the allowed to leave Okay. and walked him back to the US. At the land crossing, an American wants to extend his stay in Canada so he can drive to Alaska for work. Ei oo ikin pysäytetty, mutta räjähdetestit on kyllä... Räjähdetestit. Ei oo pidetty tarkoitettu pari kertaa. So where are you currently living then? No okei, hyvä. It's my residence. Like my car is registered Mikä there. räjähdystesti? Live in Portland. The last time I lived in Miksi se semmonen on Portland, tehty? season of 2011. The winter season of 2011. Yeah. Okay, so do you see where you're not making sense here? You're telling me that you have a residence in Portland, and the last time you lived there was 2011. Yeah. So you have not lived in Portland for 2 years. So do you have a residence right now? No, as it was, I don't. You don't have a residence. Siis Neko varmaan tykkää koirastani. Joo. Ne on niitä satunnaistestejä, jotka tehdään kaikille vähän hipaset vaatteet ja sellaisella liuskalla. Niin totta, mullekin on tehty se. Onks teillä tehty se, kun teitä otetaan jaloista näin? Niin? At Vancouver International Airport, a Brazilian skateboarder... Onks teillä tehty se koko vartalo homma? Are you getting any financial payment for coming to this event? No Neko, missä tuli siihen? Wants to
going to work illegally. Oh, this is the magazine from the last year. Over the last year. So this was from last year then? Yeah. You're in here? Jos näyttää rölliltä, niin joutuu varmasti johonkin testiin. Okay. And you have Elokuussa olisi Reading festivaalilla Lana Del Rey. this month? Millä Reading festivaaleilla? Are these ones that you're just giving away? Are you selling them? No, this is the gift for the crowd. Oh yeah. Stickers. They Englannissa. Mill elokuussa? bags. Everything appears to be On joskus jollain ulkomaisella kentällä repunkin tutkijan kauttaalta ja sain keräillä itse kaikki kamat takas reppuun. Mutta on vaan Jenu, mitä kävis jos Neko ja mun koira tapaa? Ja ne menis naimisiin. I can honestly say in my years of experience, I have never had anyone display skateboarding techniques here at the airport, so it definitely is a first. I think you're gonna win. Nicely done. Good luck. Bye-bye, guys. This is very important because today Mun koira on tyttö. drugs and all kind of stuff. No, mun on kissan poika. Hei. Tää menis. Hyvin. Officers at the Douglas border crossing aren't convinced this Alaskan-bound Posting American media. is being honest about his Canadian travel plans. So at this time, how Mä can menin I ihan just satisfy nukkumaan. Mä jaksa enää ottaa. So they're going to 12 nukkumaan. answers. He says he's driving through Neko antais Nartulle kyytiä. No niin, pitää mennä maksaa häät. Joo. Mut ne yhdesti tarkasti koirien kanssa ja sitten vielä käsin kävin ja yhdesti ne pysäytti mut vasta Suomen puolelle, kyseli paperit ja mitä on tehnyt ulkomailla. suitcases in the vehicle and he doesn't have anything related. Just kauheeta. I don't know if you also explained this to you last time, but these are the Älkää. Puoli tuntia aikaa enää, jos mä menen nukkumaan. Mä oon ihan liian kauan ollut täällä. So we want proof of residency, proof of employment, and proof of funds to support their trip. Okay. So right now I have concerns with all three of these. Okay. The traveler is inadmissible and chooses to return Piippaa to the kakku ei US. taida olla enää Document. It just asian says listalla. volunteer. On hyvä tehdä työelämässä opiskelija. Täällä kysyy, miksi sulla on sukat jalassa kotona. Just sign here, okay? Mistä tiedät mun sukat? Denied entry into Canada because I didn't have Mä oon töissä. to go to Alaska. And this is the first time Mun I've koira been denied. on terrieri. Okei, se on You're kiva. gonna give them this paper. Okay? Mä oon töissä Helsingin messukeskuksessa. Tervetuloa. Mahma. Heti kun mä suljen liven, niin se on, mä menen nukkumaan. Next on Border Security International. Have you ever been arrested? Yeah, I didn't do anything. I really didn't. I've got lots of girls. You know how many you want? No, search away. Oh, you gonna go game on the trip? No. I'm gonna give you another chance. Is there anything you wanna tell me? That's Border Security International. Juu, niin varma. Mitä niin varma? Tää ei tulla sit joskus mä moikkaan vaikka en koskaan Helsingissä käyty. Joo. Juu, niin mitä niin varmaan? Mikä se on vaivaa sitä hertta? Niin negatiivinen taas. Sä kuolit. Sut helvetettiin. No sorry. Uusi kausi Nekolla on vähän munkki tossa. 1. heinäkuuta. Ruudussa. Näet säkin sen? Minkä? Olopaisen. Mä Ei vaikuta nerolta. Ei se näy naamasta. Otetaan sut tänne avosylin vastaan. En kyllä tiedä, onko se kiva se mun työ. Mä haluaisin pois. Miltä kuulostaisi yli 100 suoratoistokanavaa ilmaiseksi? Näin Fraser, Matlock Mä menen jonnekin muualle kyllä ihan just. ja satoja muita suosikkejasi ilmaiseksi Pluto TV:ssä. Pluto TV, suosikkisi omilla kanavillaan ilmaiseksi. Vois mennä töihin hautausmaalle.
Ootko mitäkö? Mä oon graafinen suunnittelija. Mä voisin mennä töihin hautausmaalle. Se sopis mulle. Menen siellä lapio kädessä. Hautaan. Tai en hautaa kun hoitelen. Niin. Kaivan hautaa. Enää ei varmaan saa kaivaa lapiolla. Hoitelet, kaivelet hautaa. Se herättää, älä tartu mun lauseesi niin vakavasti. Älä kuuntele. Älä keski. XXL ale nyt jopa -50%. Olemme alentaneet kesän jo edullisten suosikkituotteiden hintaa entisestään. Tule tekemään uskomattomia alelöytöjä osoitteessa XXL.fi tai lähimmässä XXL-talossasi. Älkää kuunnelko. Uusi auto tai kaunis käytetty alle kesäksi. Kunnon kesäeduilla. Nyt on myös lompakkosi aika lomailla. Aja koko kesän ja maksa ensimmäinen erä sitten syksymällä. Niin ja yksi juttu vielä. Auton vaihtaja saa 10 Onks teillä jotain pistettä kaupan päälle. jänniä tarinoita, mitä haluat jakaa? Rakastan nyrkkeilyä. Kun tulen salille hyvällä tuulella, voin huolehtia muista paremmin. Valitse hoitava Dove Men Plus Care suihkusaippua ja suojaa. Mulla ei oo enää. Sisältää kosteuttavia ainesosia. Nautin, kun myös oppilaitteeni itsevarmuus kasvaa. Valitse Dove Men Plus Care, hoitava suihkusaippua ja vahvimman suojan antava deodoranttimme. Sinne missä vihertää. Fotonetista Greenline Master lämpökompostori 149. Ryobi pensasleikkuri kaltaiselle 99,90. Oi, pitäisikö mennä nyt nukkuu, hei? Kesäihmisen tavaratalo. Sanotaan nyt vaikka, että autosi moottori hajoaa keskellä hengiä. Se, että etsi opetusvideon, auttaa vähän. Onneksi on TV. Minä juodaan vielä kuppi teetä, käyn keittämässä. Hei. Joo, mä menen nukkuun nyt. Mä en pysty enää tähän. Sori. Kuopion Rock. Samon suurimman rockifestarin meny on katettu. Tonight on Border Security International. Have you ever been arrested? Yeah, I didn't do anything. I really didn't. Mä oon lähtenyt seikkaille. How many on? No. Search away. Mun pitää kans niin. Moi, mistä oon jäänyt paitsi, et mistä. You don't need sleep. Käytännön 12H täynnä pyöristyy ylöspäin. Käytännön 12. Joo. Alignment. Syö jotain, painu pehkuin huomenna päivä uusi. Niin. Kerro. Minkä? Joo. Men nukkuun, mä pysyn enää herännyt. Ai niin, sanoin, mä haluaisin mennä seikkaille. Aika paljon pyöristys päälle 4H jälleen. Se oli nyt semmonen 12H semmonen harjoitus. Mutta oot vieläkin liven, näin sen iltapäivällä, mutta ei pystynyt kattoo. No mä kävin seikkailemassa tuolla. Mä haluan lähteä matkustelemaan, mun on kauhean matkakuuma. Mä haluan lähteä ja sitten ei koskaan ota takaisin. Mä haluan lähteä enkä palata. Se olisi unelma. Mun olisi lähtee vaan menee. Armi kun Neko ei saa mukaan. Jotenkin ymmärrän niin. Ota äkki lähtö jonnekin.
Mä voisin, mutta kyllä Neko ei saa mukaan. Niitä on monesti draamaa. Neko. Normally, denting that, it would have crumbled it with the force that I used. No. It's solid cocaine. Etkö saa ketään hoitajaa? Saan mä sen itse asiassa velille heittää kyllä. Neko tuu tänne. So they place the clothing item inside of the liquid cocaine, which then gets soaked up into the clothing. Usually, after you wash them, they wouldn't be folding like this. At Toronto's Pearson International Airport, flights from Jamaica often carry would-be cocaine tourists. Musta tuntuu, että mä olisin striimannut viikon jo. Tuntuu viikko. No niin, ei muuta kuin äkkiä lähti jonnekin. Okei. Mä vois tuun tähän nojatteen kanssa. Mikä se voisi olla se äkkiä lähti? Mä menen nyt nukkuu oikeesti, mä tässä teen enää. Mä menen nyt pois. 7. Ei uskontoa. Äkki lähtö Mäntsälään. Älä jätä minä, kun te kärsitte. Mäkin kärsin, kaikki kärsii täällä. Hei haloo. Menkää kattoo muita. Just tulin ja lähet. Niin, menkää kattoo muita. Nyt tuli se äkkiä. Joo. No niin öitä. Moikka, oot ihana, kiitti Bakeman. Niin säkin. Meen tekee teitä. Okay, thank you very much stream. Thank you. No niin öitä. Nähdään taas viikon päästä. Joo, kiitti, moikka. Älä tee sitä. Tee mä! Se tarkoittaa, että vois sille mitään. Öitä. Toinen kerta sitten. Moikka.